No morsa vaan tilkkaa, jossa on Gryffitellä taas. Ja tervetuloa jälleen SCP Containment Breach pelin pariin. Viime kerralla me päästiin vähän etenemään. Me löyttiin tällainen uusi paikka, missä me olekaan käyty. Mikä ei tota jo. Ja päästiin kaasusuihku läpi tänne. No tänne ihme paikkaa. Täällä SCP-009. En tiedä mikä se on, käys katto. Moro! Hieno paikka tämä. Ja hitotaan muuten se onkaan. Haluanko täällä ketään? Minä myyn tuore kurkku, salatti, sipuli. Juppuste putto, mutta nothing, okei. Okay. SCP-008, mikä hitto on SCP-008? Jykkänt, no niin, katsotaan. No niin, vihdoin saa sitä kunnon tavaraa. Eli toisaan noin tällainen ihme jännä puku. Okei. Okay. Ei mennä ensin tuonne, vaikka katsoa tämä, että mitäs täällä luetetaan sitä. Mitäs täällä lukeekaan? Mitäs täällä? You instant kiikarissa lopu, nothing happens. Okei. Okay. Käyvys katko. SCP-09, miten menee? Mikä sinä olet? Mä voin koskasi. Mitä mä vettiin lasin läpi paperia? Minulla taika käsi, palvokaa. Palvokaa taika kättäni. Supi, okei. Okay. Voi saatana! Tuossa luki tuossa lapussa just, että jos tuohon yrittää koskea, niin se syö sut. SCP-173, mitä se patsas on tuolla? Mitä? Anteeks, mitä? Mistä hitossa sekin pääs tänne? Ovi auki, kiitos! Ovi auki, jumalauta! Jumalauta, minä myyn tuoretta pizzaa! Kehtyy toikin jo. Se varmaan ne ovet ottaa. Mitä johtaa? Interest zone, no hei moro. Myötä mies! Ei siellä ketään. Ovi kiinni. Jumalauta. Muahan ette säikäytä. Teidän jännillä kikoillanne. Oi, no niin, nyt näyttää vähän tylkkämältä tää paikka. Nimenomaan se Dr. Harp. Access code. Me ei mitään access codea laiteta tänne. No niin! Joo, eli tuolla radiossa sanoit, että täällä on näitä sotilaita tullut vihdoinkin tänne paikkaan. Ja näitä selviytyjä kehotetaan menemään piiloon tai jotakin. Niinkö nuo mukaan pelastais meidät? Moro, ei mä kuulin jalanjälkeä täällä, ottakö täällä? Tätä mies, moro! Mitä mies? Halataanko? Halata, älä perhana! Mitä jumalautta, kusehtajat! Terminate by Nathan. Jumalautta! Kun te sanotte, menkää suoja, ne ammutte vielä naamaa. Nyt kuule, minä näytän teille, miten tää pelata. Kikot? Yes. Rikkinäinen oviko ei auki. Okei. Dr. Mayon. Minä ei Dr. Mayonnaise. Doktorin majoneesi. En tarvitse majoneesiasi. Tää näyttää jännällä paikalta. Onko täällä ketään? Ei, ovi auki, ovi auki! Täällä on liian pimiä. Halo? Mikäs paikka tämä? SCP. No niin, pari SCPtä. No niin, mitäs SCP? Miten menee? Mikä hito tää SCP on? Mikä tää on? Mikä tää on? Vettiä! Seinä läpi lenteli joku. Mitä tiputa? Mikä tää SCP on? 974. Mikä tää on? Okei, okay, se on. Mitä jumalauta? Sä näet apinalta jätkää. Sä näet ihan apinalta. Mistä hitosta tuokin tuli? No jätkää näet ihan apinalta. Hetki, mä kuulukkaan. Mä voin räpytää silmiä. No en voikaan. Aa, mulla on taas täällä. Olemme eka kerta täällä. Ei, tää on toinen kerta. On täältä. Ja mennään jonnekin ihan vaikka satunasi tänne kävellä. Oi, minä join liikaa ketsuppia. Olen aivan sekaisin. Mitä? Mitä näkikö mä naama, kun mä räpytin silmiä? Mitä tapahtui? Autakaa, mulla on äkkiä kottikärryllinen ulostetta housuissa. Säikähdin niin pahasti. Eihän mä kääntyn. Älkää vaikään sanoko, että minä kääntyin. Kopimia. Ai? Mitä mä kuulun siitä? Kaunis päivä. Kaunista aluutta. En tiedä mitä tää on, mutta erittäin tyylikästä aluutta. Erittäin tyylikästä aluutta.
Takana on joku, ei kookki, mutta takana joku. No mä menen silti tänne. Oi! Häh, mä oon taas täällä. Ei ihmettää. Let me out! Mä lupaan! Mä oon hei palan paperi. You can't carry any more items. Ei takana ketään, okei. Okay. Mä lupaan, että mä metsästän sut ja tee susta pihivit, jos sä pääset pois täältä. Koska minun nimeni on Perunamies. Perunasankari. Perunanenä! Niin, eipäs nyt. Ahaa, kato, SCP-173, missä näet? Patsas! Patsas! Se menee kauan. Ting, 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 ting. Fuck that shit! Minähän tuollaisen jaksa ootella ihan turhaa. SCP-038 luultiin olevan ensimmäistä kertaa omenapuu. Mutta se ei enää kasvattanut omenta, vaan kaikenlaista muutakin. Eli tuo se puu, että sä kosket siihen. Niin, tai sä laitat jotakin siihen, se kloonautuu. Sä kosket, sä kloonaudut. Se puu, mikä me lähti aikaisemminkin, mutta se ei, ovi ei toiminut. Ovi lähti tsiung, ja se menikin takas kiinni. Virhana ovi. No niin, nyt juostaa vaan läpi, nyt kun me tiitä suunnille, mihin meidän pitää mennä. En mene sinne pimeään ripuliseen kellariin. Hyi! Haisee pahalle. Eli, oliko se täällä? Oliko se tämä paikka, mihin piti mennä? Täällä oli siihen jätkäkannos lattia läpi. No, ei se haittaa. Mikäs SCP täällä on? Hm? Tuo ei toimi. Okei, no mä en missä. Ei mennä sitten sinne, tuo toinen ei toimi, niin ei, kiitos. Mä jää mieluummin tänne. No niin, nyt näyttää jo paljon paremmalta paikalta. Eikö hetkinen, ei näytäkään. Mitä? Mitä? Se on se jätkä, se jätkä on se, mistä hitot sä löysit mut jätkä? Älä tuu tänne. Tuossa sama jätkä käy yrittää nappaa se apinan näköinen mies. Pikki. Täällä oli viimeksi musiikki. Oliko se täällä se ihme sotilas? Sotilas! Missä olet? Mä en tain opsek! Ei todellakään. Ääni. Älä oo kiinni. Se on kiinni. Voi perhana! Seinien läpi menevää käärme! Älä ota kiinni minua! Ei mun rankka. Ja se hävis. Perhana ankka, sinäkin kun olet petturi! Miksi oikeesti kaikki tässä pelissä yrittää tappaa? Miksi ne voikaan halata ja antaa kartan, että täältä pääset pois helposti? Mikä ruokapaikka tää? Halo? On kyllä ihan perhana pitkä leviä. Ja tää on personel. Okei. Eli mä saanko mä tässä jotakin? Water. Näin. Saanko mä vettä? Anna mulle vettä kone. Älä anna. Hei, mitäs mä otan kusta? Siinä on kaunista vettä ja mä haluan vettä. Mun on pakko ottaa se. Perhana. Mitäs mä laitan se, että... Peace. Saanko mä kusta? Mä saan kusta! Mitä? Cup of peace, mä sain kusta, voi mä juuta. I'm not drinking that. Ei jumalauta kone, sä oot aivan loistava jätkä. Mä sain kusta tuosta koneesta. Okei, okay. Tuolle mustakin just se kone, että sä laitat siihen jotakin ainetta, niin se antaa sulle sitä. Jos on tarpeeksi lähellä, eli siinä maailmassa, joskin siellä päin. Niin sun tämän pitiin muuten mennä. Navigator. Täällä me ollaan vissi käyty. Haluan käyty täällä. Dr. Gears. Kyllä täällä me käytiin. Täällä oli se sotilas. Täällä. Päin. Eikö ollu? Et just täällä, tässä oli se mulukero sotilas, joka ampui mut. Mitä perhana? Hyi jumalauta, jos käyt vessassa, muista sentään vetää pönttö. Pysykin kiinni. Conference room 9B. On muuten aika jännän näköinen konferenssihuone. Anteeks, missä täällä on lähin vessa? Mun pitäis käydä kusella. Ja vessalla tarkoittaa sun suutasi. Okei, en mä ehkä ihan sellaisen kuin se haluaa vetää. Gate B. Se on kiinni. Ui, mitä helvettiä! Mistä peli alkoi pätkimään joku ampu asseella? Gate B open! Perhana. En mä tässä se gate B auki. Ui, mitä jumalalla? Ai! Ai, kuak! Olen apina, eikö ole ankka? Ai. Kato, kun mulla on pilleri. Mulla on pilleri, jumala! Gate A.
Ah, se tuossa oli, tuolla oli yksi keitti, joka oli auki. Tuossa oli Versity Gate B. Okei. Että sillä tavalla. Mä en siis... Tää on ihan käsittämätöntä. Ihan sama... Sä meet johonkin huoneeseen. Siellä on niitä SCP-tä. Ne yrittää tappaa sut. Sua tullaan pelastamaan. Sanotaan, että menkää tänne piiloon, me autetaan teitä. Tulee ihmisiä, nekin ampuu sut. Sä otat kusta, sä juot sitä, sä varmaan kuulisit siihenkin, mutta onneksi sä jätkää sen verran järkeä, että ei kusta viitti juua. Hyi perhana. Eli täällä me olekaan käyty juuri. Ui perhana ovi! Pysyt auki, et me kiinni. Jopakka tämä. Jaatan taas näitä paikkoja. Hirveetä kuseetusta. Mitä tapahtuu, mä juoksen ihan juostan erittäin nopea sen gate alle. Kaunis ovi. Joka nyt se auki. Noin. Mitähän tapahtuu, jos mä juoksin sinne gate alle? Mä en käyty täälläkään. Se patsas on täällä! Mä kuulinko se liikkuu tuolla alapuolella. Mitäköhän nää jatkot muuten teki sille patsalle, koska mitkään pelkät luurit ei varmasti riitä. Oh, kato mä sen sun päällä. Oh, yes. Kato miten menee. Kaunis päivä tänään. Mitä? Mitä? Ei! Ai perhana! Jumala, miten sä mutut sen seinän läpi? Tärkeet eliminated. Ei. Objet kannut, no mihin hitto me voidaan mennä sen täällä? Tuo on lukossa, tää on kiinni. Okei, ehkä me... Me ei mennä nyt sinne gate alle. Mut me mennään tänne alakertaan, missä se patsas. Mä tiedän, että se ei oo terveellistä meidän terveyden kannalta, mutta meidän on pakko mennä tänne. Kait. Onko? Vissinkin. Peli älä nyt päin, peli älä nyt päin. Moro! Mitä mies? Long time no see! Ei tullu jo. Long time no... Navigaattori, mulla on jo. Mulla on jo tuolla ne. Mee, hyi jumala, sä oot onks sä paskon housus? Hyi, ei sulla housuja. Hyi. Radiopon pattereita. Älä saatana! Oo, sotilat juoksee siellä. Et voi olla tosissas. Ei. Siit tässä. Hälö? Jahas. Jahas. Mitä mies? Pysy siellä, älä tuu tänne. Hei, mä oon jumissa. Nyt on kaunis päivä tänään, kaunit kädet sulla. Älä jumitu! Ei! Perhana! Läski! Älä hikota mua. SCP-372 osaa ennustaa kohteen liikkeet. Ja osaa pysyä heidän näkymättömissä paikoissansa. Perhana hikottaja SCP. Onko sellainenkin? En tiedä, varmaan on. Ei missä meillä on tarkoitteen käyty. Täältä me tultiin. Mennäänpä pois. Hyvää päivää. 009. SCP-009. Niin. Mitäköhän tapahtuu, jos me mennään tänne alas testata? Ei. Okei, siinä on joku lappukin. Lappu. SCP-009. Mikäs SCP-009 on? Okei, eli tää on sellainen, että jos me kosketaan johonkin nuista, se ottaa meidän lämpötilan ja tota, me muututaan toksi litkuksi, niin sehän on hyvä juttu. Ja mä haluan muuttua toksikin litkuksi. Pääsemme muuten pois täältä. Mä pääsen sieltä pois. Hei. Missä se yksi paikka, missä me ei käyty? SCP, no niin. SCP-009, ei. Se toinen SCP. Hei. Elä sinä kuule siellä sotilas. Yhtään yritä. Okei. Elä, ei. Perhan ovi auki. Se ei pääse tänne. Oikin. Näin. Ha. Sinne jäit. Et pääse tänne. Oi. Mitä hittoa? Mitä? Etkö sä osunutkaan muhun, patsas? Se on tuolla, mä tiedän, se on tuolla.
Patsas on tuolla, mä tiedän. Katotaan mitä meille käy, jos me kosketaan tuohon litkuun ilman tätä suojapukua. Viisak lähtyy, morro morro, miten mies, miltä maistuu? Mä laitan tuota, en mä ote. Aloo, halataanko, sulla on kauniit käet, tuollaset pienet. Mutta sä et ole itse kaunis, kun sä tapat mut saatana! Jumalauta! Mutta hei, mun täytyy lopettaa täysin tähän tällä kertaa, joten kuten tavallisesti, jos pidit videosta, muista tykätä siitä, jätä kommenttia alas! Ja ennen kaikkea, muista tilata kanavaa! Tai pidemmän puhetta, se on Glyffi, moro!